Tervehdys! Nyt taisi käydä niin, että pääsiäinen tuli ainakin sisäpolitiikan kannalta otolliseen ja oivalliseen kohtaan. Nimittäin jos olisivat hiukan nuo vaalihöyryt jo laskeutuneet, ainakin monille poliitikoille varmaan tuli muutaman päivän huili vaalipöhinän jälkeen ihan tarpeeseen. Ja toivoa sopii, että myös semmoinen vaalimoudi olisi vähän laskeutunut, nimittäin joidenkin puoluepukarien puheista päätellen näytti siltä vielä tuossa ennen pääsiäistä, että ikään kuin vaaleja ei olisi käyty ollenkaan, vaan samoilla höyryillä mentiin edelleen eteenpäin. Nyt pitäisi kuitenkin hallitustunnustelija Petteri Orpon kysymyksiin vastata, ja toivon mukaan niihin vastataan ihan vakavasti ja tosissaan. Ehkä jo sitten ensi viikolla tiedämme, millä porukalla Orpo lähtee Säätytalolla hallitusta kasaamaan. Vaalituloksella on tietysti ollut omat seurauksensa myös ainakin puheenjohtaja pelissä kahden puolueen osalta. Tiedämme jo, että puheenjohtaja vaalien jälkeen vaihtuu. Vihreissä puheenjohtaja peli on jo hyvällä oraalla ja näyttää siltä, että melkein koko eduskuntaryhmä väittääkin harkitsee, ellei jo suorastaan ilmoittaudu puheenjohtaja ehdokkaaksi sen jälkeen, kun Maria Ohisalo ilmoitti, että hän ei enää ole kesäkuussa käytettävissä. No toki vihreällä tietysti tuo puheenjohtajavaali tuleekin jo vähän aikaisemmin kuin sosiaalidemokraateilla, mutta sikäli mielenkiintoinen ero näillä kahdella puolueella on, että jos vihreillä suorastaan jo ilmoittaudutaan kisaan, niin demareilla taas ilmoitukset ovat olleet tähän asti lähinnä luokkaa "en ainakaan lähde sulkemaan sitä mahdollisuutta pois". No, demarien tietysti tavallaan logiikka on se, että jonkun pitäisi ehdottaa, ja ne jotkut on varmaan niitä klassisia puolueosastoja, jotka näitä ehdokkuusesityksiä tekevät. Ja siinä mielessä tietysti, jos joku nyt Marinin seuraajaksi haluaa, niin näyttää vähän keulimiselta, jos tässä lähtee itse olemaan kovin aktiivinen. Ja toki demarien puheenjohtaja vaali on vasta syyskuussa. Keskustassa puheenjohtajakisaa ei käydä, ei ainakaan vielä, mutta tuossa sattuneesta syystä viikonloppuna kävi mielessä, että jos keskustaan haluttaisiin oikein valovoimainen ja vetävä puheenjohtaja nimi, niin Akri Kola voisi olla aika hyvä. Mikael ei ole käytettävissä, mutta ehtihän tässä mahdollinen puheenjohtajaehdokas vielä kuitenkin nimensä muuttaa ennen kuin keskustankin puoluekokous ennemmin tai myöhemmin presidentinvaalien ja presidenttiehdokkaan vuoksi joka tapauksessa on edessä. No, Olkiluoto kolmosen kanssa on nyt jännät ajat, sillä maanantaina pitäisi sitten vihdosta viimein vain 14 vuotta myöhässä Olkiluodon kolmosreaktorin siirtyä säännölliseen sähköntuotantoon. Kuka uskoo, en lähtisi vielä ropoja lyömään veikkaukseen ja vedonlyöntiin tämän asian puolesta, mutta pakko kai se on uskoa, että siellä ollaan nyt niin sanotusti kinthaalla, ja aivan tuossa tuokiossa eli maanantaina nähdään sitten, mitenkä onnistuu. Suomen puolustusvoimat hankkii korkean ilmatorjunnan ohjusjärjestelmän Israelista eli Davidin lingon, ja tasapuolisuuden nimissä korkeaa pommitusvoimaa puolustusvoimiin hankitaan puolestaan Yhdysvalloista asti. Nimittäin Utah Jazzin Lauri Markkanen aikoo astua varusmiespalvelukseen aivan näinä päivinä. Ei muuta kuin onnea matkaan ja muutakin urheilua. Jääkiekossa ei sitten tullut Tampereen unelmavinaalia vieläkään, mutta nähdään sentään toivon mukaan hämäläislukemia tai ainakin Päijät hämäläislukemia finaalissa. Ja nyt jännitetään sitten enää, meneekö Tapparallakin pelikaani turbiiniin.